Tervetuloa tutustumaan Virta-toimintaan. Virta toteuttaa kuntouttavaa työtoimintaa Kuntoutussäätiöllä. Asiakkaana Virta-toiminnassa pääset toteuttamaan itseäsi. Tarjoamme monipuolista ohjelmaa erilaisista ammatillisesti kehittävistä aiheista, kuten ohjelmoinnista, mediasta ja sisällöntuotannosta, perus-IT-taidoista ja 3D-mallinnuksesta. Näitä taitoja pääset harjoittamaan sekä yhteisessä ohjatussa ohjelmassa että omien projektien ja osaamismerkkien avulla. Ammatillisesti kehittävien aiheiden lisäksi viikoittaisessa ohjelmassa käydään myös läpi erilaisia arjen ja elämänhallintaan liittyviä teemoja sekä puhutaan mielenterveydestä ja kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Jokaisella asiakkaalla on toiminnassa myös oma ohjaajansa. Oma ohjaajan kanssa käydään säännöllisiä ohjauskeskusteluja, joiden tavoitteena on tukea sinua kohti omia tavoitteitasi. Virta-toiminta on suunnattu pääkaupunkiseudun pitkäaikaistyöttömille aikuisille. Meidät löytää Helsingin Malminkartanosta osoitteesta Puustellinpolku 25. Kamppi Myyrmäki väliä ajava bussi 37 jää melkein meidän ulko-ovelle. Sekä Malminkartanon että Kannelmäen juna-asemilta meille kävelee suunnilleen 10 minuutissa. Jos toimintamme kiinnostaa, voit tulla tutustumiskäynnille jo ensi maanantaina kello 14.